Hyvää iltaa heijastin katselijat. Niin kuin tiedätte, tämä on erikoinen vuosi, sillä tänä vuonna me huomioidaan lapsia, heidän ongelmiaan, heidän pulmiaan, heidän ilojaan. Ja haluamme myös tänä iltana nyt puhua vähän lapsista, erikoisesti sunnuntaikoulutyöstä ja mitä merkitystä sillä on lapsiin nähden. Meillä on mukana tänä iltana yksi sunnuntaikouluopettaja Jouni Tomminen. Ja haluaisin vaan kysyä häneltä muutaman kysymyksen tässä. Minkä ikäisiä lapsia sä opetat, Joon? Se on 8-vuotiaista 10-vuotiaista. Ja. No sen ikäisille ei voi oikeastaan saarnata sillä tavalla niin kuin vähän vanhemmille. Miten heitä opetetaan? No mitä mä oon oppinut ja se täytyy ensin saada niiden mielenkiinto. Se on tärkeää, että ei se niin kuin saarnaaminen, niin kuin sä sanoit, niin ei se toimi ollenkaan. Mm. Täytyy vaikka antaa tehtäviä, mihin he kiintyy, mutta siinä on samalla sanoma, niin kuin se evankeliumin sanoma siinä mukana. Yeah. Että sekin tulee, menee niiden päähän ja ne ymmärtää sen. Mutta ei ihan vaan puhumalla, niin se on hyvin vaikeaa saada niitä, ne ei niinku jos on liian, keskity siihen. Jaha, joo. Niin. Jos on vaikeaa, niin ei käsitä sitä ollenkaan. Ei käsitä sitä, se unohtuu heti. No Jouni, kun sä olit nuori, niin sä itse varmasti olit sunnuntaikoulussa. Tekikö se sinuun mitään vaikutusta, kun olit semmoinen 8-10-vuotias? Kun olin 8 siinä iässä, niin mä asuimme Windsorissa silloin ja siellä ei oikeastaan ollut pyhäkoulu, kun olin niin vähän suomalaisia nuoria. Mutta kyllä mä uskon, että aina kun evankeliumia kuulee, onko se pyhäkoulussa tai onko se hengellisessä kokouksessa, niin se aina se jää päähän, se jää muistiin. Ja sitä ei koskaan voi unohtaa. Yeah. Että se tekee vaikutuksen niin kuin myöhemmässä vaiheessa elämässä. Että kyllä se tekee. Kristiina Korhonen opettaa 6-8-vuotiaita. Haluaisin kysyä nyt Kristiinalta, että millä tavalla tämmöisiä oppilaita, tämän ikäisiä opetetaan? Tässä on tämmöisiä Bible Time-kertomuksia, raamattua käsitteleviä kertomuksia. Käytetäänkö kirjallisuutta paljon esimerkiksi? Kun lapsia opetetaan, niin kuin tämmöisiä kuvia näytetään paljon kertaa, ei ne jaksa kuunnella, niin kuin jos me kirkossa istutaan, niin jos lapset istuu kirkossa, niin ei ne jaksa kuunnella, niille pitää näyttää jotain. Ja. Siinä tulee sitten evankeliumi esille niissä kuvissa ja sitten sen lisäksi tietysti kerrotaan vähän, mitä ne esittävät vai mitä. Joo. Kristiina, onko sinun mielestä tämänlainen opetus tehokasta? Oletko huomannut, että lapset ottavat sen vastaan, ymmärtävät, mistä on kysymys ja niin edelleen? Joo, jos antaa monta niin kuin esimerkkiä lapsille ja pitää yllä niiden mielenkiinnon, niin sitten ne saa sitten mitä se tarvitsee, mutta mitä ne tarvitsee, mutta myös tarvitsee paljon rukousta, että Pyhä Henki voisi lapsille Pyhä Henki valaisisi heille. Että joo, Pyhä Henki opettaisi niille meidän kautta. Luuletko sä, että siinä iässä lapset käsittävät, mistä on kysymys? Että nyt on tosiaan taivaallisesta isästä eikä mistään sadusta, että tämä on totta. Kyllä ne ymmärtää sen. Kiitos, Kristi. Hevosenko hankin niitä ratsaineen, milläs minä pääsen.
Tämäpä on mielenkiintoinen kirja. Outi Tomminen on myös sunnuntaikoulun opettaja. Haluaisin nyt kysyä, että käytetäänkö tätäkin sunnuntaikoulun opetuksessa? Joo, tota, lapset katsoo tätä ja vaikka ne ei sanoja ymmärrä, mutta silti niillä on ne kuvat, mitkä varmasti jää paremmin mieleen. Laulun sanat ja se saa sen sanoman sitten läpi. Mielenkiintoista. Minkä ikäisiä sä opetat? 4-5-vuotiaana. Ja he ymmärtävät hyvin, mistä on kysymys, kun puhutaan Jeesuksesta ja siitä, että hän kuoli puolestamme. Kyllä joo, hyvin ymmärtävät. Käytetäänkö paljon tämmöisiä eläinten kuvia, niin kuin tässä kannessa on? Vai? Ei oikeastaan. Tämä... Uskon, että tämäkin herättää lasten mielenkiintoa. Kiitos, Outi. Silmä pieni, katso minne vain. Älä silmä pieni, katso minne vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä silmä pieni, katso minne vain. Älä käsi pieni, koske mihin vain. Älä käsi pieni, koske mihin vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä käsi pieni, koske mihin vain. Älä jalka pieni, astu minne vain. Älä jalka pieni, astu minne vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä jalka pieni, astu minne vain. Älä sydän pieni, usko mitä vain. Älä sydän pieni, usko mitä vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä sydän pieni, usko mitä vain. Hei Maija. Hei. Mulla on tässä lisää hyviä paimenia, joita voit jakaa sitten. Kiitos, lapsi. Kyllä mielelläni. Mitäs muuta sulla on tässä? Minulla on tässä pyhäkoulun materiaalia, mitä käytämme luokassa. Tässä on päivän aihe ja tästä me puhumme lapsille ja samalla kun puhumme, niin näytämme näitä kuvia, niin se jää paremmin lasten mieliin, mistä me puhumme. Ja sitten kun olemme puhuneet, niin sitten me jaamme lapsille tällaisia töitä. Joskus heidän täytyy leikata tästä paperista jotain tai joskus täytyy vain värittää ja sitten ottaa irti tälle ja liimataan toiseen paperiin. Ja tämä sama kertomus toistuu tässä heille. Ja tässä he saavat kotia viedä nämä ja siellä sitten muistella, mistä puhuttiin sunnuntaina pyhäkoulussa. Ja tässä tulee muistolause heille mukaan myös opeteltavaksi kotia. Yeah. Ja sitten myös me opetellaan luokassa muistolauset tällaisessa pienessä taulussa, ja jossa on kuva myös. Ja sitten tämä on semmoinen niin kuin kirjan merkki. Ja tämän saa viedä kotia, joka on eniten osannut muistolauseita. Lapset varmasti tykkäävät kaikesta tästä askartelusta. Kyllä, he tykkäävät hyvin kovasti ja ovat innossaan aina. Minkä ikäisiä oppilaita sinä opetat näin? Minä opetan 4-5-vuotiaita. Ja he ymmärtävät evankeliumin sanoman, kun se näin yksinkertaisesti esitetään. Kyllä, kuvat auttaa paljon tässä. No, minä kysyisin nyt Maila, että miksi sinä opetat sunnuntaikoulua? Minä opetan siksi, koska minä rakastan lapsia ja minä olen itse ottanut Jeesuksen vastaan ja Jeesus sanoi sanassaan, että sallikaa lasten tulla minun tyköni. Ja minä ajattelin, että ehkä minäkin voisin olla pienenä valona Jumalan työssä ohjaamalla lapsia hänen tykänsä. Aivan. Maila Korhonen, sunnuntaikoulun opettaja. Anna öljyä lampuni elää, että palava tulla.
kaunis kuoro. Tykkäävätkö sinun luokkalaisesi laulaa kovin paljon? Joo, aika paljon joo. Nämä laulut varmasti vaikuttavat nuoriin ihmisiin. Oletko huomannut, että jotkut ovat tulleet sinun tyköisi osoittain mielenkiintoa Raamatun asioihin ja evankeliumiin? Joo, mulle on tullut 2 tyttöä. Tuli kerran yhtenä sunnuntaina ja tuli puhumaan, että siis heillä on hyvin herkkä luonne ja loukkaantuvat hyvin helposti. Ja he tuli mulle puhumaan, että kun koulussa he huomaavat, että ystävät ei itke, että siis he, kun on herkkä luonne, niin he itkevät ilossa ja surussa ja kaikissa. Ne ajattelivat, että miten koulussa ystävät on niin erikoisia, että ei niillä ole yhtään tunteita. Niin mä yritin selottaa niille, että siis kaikilla on oma luonne ja asia on siinä, että Jumalaa voi käyttää ihan kaikkea, että meillä on kaikilla tarkoitus ja Jumala on meidän elämää suunniteltu, että Jumalalla on vaan tärkeä, kun me siis hänen kanssa ollaan. Että vaikka ystävät on erikoisia, että siis Jumalalla on kuitenkin kaikille tehtävä. Minkä ikäisiä nämä ovat? Ne on 8-10. Millä tavalla voi välittää evankeliumin sanomaa laulujen kautta noin pienille? No he tykkävät, kun on oikein reippaita lauluja. Joo. Ja tai jonka mä just laulun, että anna öljyä lampuni Herra, niin he tykkäävät tätä laulaa oikein paljon. Että ne on hyvin innokkaita uskon asioissa ja haluavat siis oppia aina lisää. Ja varmasti tykkäävät erikoisesti semmoisista leikkilauluista, jos on vähän liikettäkin, joo, niin pääsevät hyppimään. Joo. Sillä tavalla. No, millä muilla keinoilla te esitätte evankeliumin sanomaa näille lapsille? No niillä on vihkosia. Ja meillä on se läksymä, luen läksyn ja useasti, tai pari kertaa me olemme tehneet semmoisia lyhkäisiä näytelmiä, kun he tykkäävät ottaa osaa siihen opetukseen, niin olemme pari kertaa käyttäneet näytelmiä ja kuvia hyvin paljon. Ja näissä vihkosissa joutuu itse lukea Raamatusta ja hakea vastaukset Raamatusta, että tätä kautta he oppivat siis oikein lukemaan Raamattua. Ja lapset ottavat osaa innokkaasti. Joo. Tykkäävät joo. Kaikesta siitä. Joo, kyllä. Amen. Kyllä nuori ihminen, 8-vuotiaskin, voi käsittää, että Jeesus rakastaa häntä. Kiitos Heidi Vuotilainen. Sonsa on ja vaan.
Kuule Ritva, sulla taitaa olla kaikista nuorimpia oppilaita sun luokassas, jos tämä on yksi niistä. Vai mikäs tää on? Ei, tää on semmonen havaintoväline. Mun luokas on 6-8-vuotisia poikia. Ja pojat ovat hirveän vilkkaita. Ja heitä ei saa pysymään paikalla, jos minä suoraan Raamatusta heille luen, eikä se sitä ymmärrä. Mutta kun mä käytän tämmöistä laatikkoa, he ovat oikein innolla mukana. Esimerkiksi kun me tästä jo pitkä aika, kun me esitettiin Danielista ja hänet heitettiin tänne jalopeurien luolaan. Sitten se oli lapsille hirveän jännää. Mikäs tämä on, tämä keltainen? Se on se luolan katto. Luolan katto, selvä, joo. Ja Daniel kun ei totellut kuninkaan määräystä, niin. Hänen eikä annettu enää rukoilla. Mutta hän uskoi Jumalaa ja hän rukoili aina kaupunkiin pääsin 3 kertaa päivässä, niin kuningas heitti hänet tänne luolaan. Ja nyt kun me lapsille puhutaan tästä, me kysytään, että mitä hän nyt tapahtuu. Että kun täällä on nyt leijonia, niin ne ovat hirveän äärettömän jännityksessä odottaa, että mitä hän siellä on. Että onkohan leijonat syönyt täällä. No mitäs muita täällä on nämä kaikki? Nämä on kaikki eläimiä. Ja kaikkia näitä, mitä me käytetään siis kaikissa erilaisissa raamatulauseissa. Ja me tarvitaan kaiken muista. Ja tämmöistä laatikkoa voit käyttää useamman kerran, vain eri henkilöitä esitetään ja eri kertomuksia raamatusta, vai? Joo, me esitetään joka pyhä tällä aina eri kertomus. Ja me vaihdetaan aina tämä lavastus tähän. Ja pojat tykkäävät kovasti siitä. Joo, he kuuntelevat niin hiljaa. Opetuskeinoja ja menetelmiä on monta. Ja Ritva käyttää nyt tämmöistä laatikkoa. Ritva Ollinaho, pyhäkouluopettaja. Vaikin koskaan tykkiä laukaise, jalka päässä askele, ratsuvasta ratsasta. Vaikin koskaan ilmassa taistele, niin armeijassa silti on. Armeijassa Jumala on, armeijassa Jumala. Kaiken koskaan tykkiä laukaise, jalka päässä astele, ratsu päässä ratsasta. Kaiken koskaan ilmassa taistele, niin armeijassa silti on. Outi, kun mä astuin huoneeseen, niin mä huomasin, että ovessa luki kullanmurut. Ketä nämä kullanmurut ovat? Kullanmurut ovat oikeastaan kaikkein nuorimmat pyhäkoululaiset. Ne ovat 2- ja 3-vuotiaita. Haittapsi! Kukas tämä on? Tämä on pieni pupujussi, jota käytetään myös eräänä opetusvälineenä näille pienille. Niin kuin tiedät, niin monet pienet ovat hyvin kiinnostuneita lasten ohjelmista, esimerkiksi televisiossa, kun on sellaisia lasten ohjelmia, joissa käytetään paljon tämmöisiä pikkunukkeja, niin lasten mielenkiinto herää heti, kun tällaisen pienen kaverin tuo esille. Ja olemme huomanneet, että myös tällaista voi käyttää ja kertoa Raamatun kertomuksia lapsille. Ja he seuraavat hyvin mielenkiinnolla. Onko teillä muita opetusvälineitä samantapaisia? On myös sellaisia isoja kuvia, joilla kerromme lapsille. Olemme huomanneet, että aivan pienetkin pitävät kuvista. Ja he voivat katsoa yhtä isoa kuvaa ja sen ohella voi kertoa heille koko kertomuksen. Varsinkin tällaiset pienet 2-3-vuotiaat, niin he eivät kovin kauan jaksa seurata. Mutta yritämme myös tässä kullanmurujen luokassa niin opettaa heille jotakin Jeesuksesta, jotain Raamatusta, aivan niin kuin leikin muodossa. Ja. Minkä ikäisiä nämä ovat nämä lapset? 2- ja 3-vuotiaat. 2- ja 3-vuotiaat. Outi Petäinen, sunnuntaikouluopettaja. Sano kennon luonut kukkaset, sano kennon luonut kukkaset, isä taivaassa. Sano kennon luonut lintuset, sano kennon luonut. Isä,
Tämä heijastin ohjelma on tahtonut esittää meille lasta ja lasten vuotta. Lapsessa on jotakin herkkää ja mielenkiintoista. Raamattu sanoo, että lapset ovat Herran lahja. Eräs äiti kysyi saarnamieheltä, kuinka aikaisin hänen pitäisi ruveta kasvattamaan hänen lastansa. Kuinka vanha teidän lapsenne on, tämä saarnamies kysyi, 9 kuukautta. Hyvä äiti, olette 9 kuukautta myöhässä. Lapsi on äärettömän tärkeä ihmiselle ja perheelle. Kaikkein kallisarvoisinta, mitä omistat, on lapsi, poika ja tytär sinun kodissasi. On äärettömän tärkeää, että isä ja äiti ymmärrät, mitä sinä olet saanut, kun sinulla on lapsi kodissasi. Et koskaan paneudu lapsesi elämään liian hyvin, vaan aina teemme sen tavallisesti ehkäpä liian huonosti, veltosti ja välinpitämättömästi. Sinä ja isä ja äiti, jolla on lapsi kodissasi, sanoisin, jos olet itse henkilökohtaisesti uskossa Jeesukseen Kristukseen, sinulla on valtavat mahdollisuudet kylvää elämän sanaa lastesi sydämiin. Minä toivoisin, että suomalaiset isät ja äidit ymmärtäisivät tämän asian. Omistamme kallista omaisuutta, kun meillä on poikia ja tyttöjä kodeissamme, ja teemme äärettömän hyvin, jos ohjaamme heidät Jumalan tuntemiseen. Ja te äidit ja isät, jotka sunnuntai toisensa jälkeen laskette lapsenne pyhäkouluun, teette korvaamattoman hyvää lapsillenne. Olen iloinen, että on tällaisia pyhäkoulun opettajia, niin kuin tässä lähetyksessä olemme nähneet, ja minä siunaan kaikkia pyhäkoulun opettajia. He tekevät kallista työtä, ja erikoisesti te äidit ja isät voitte iloita tällaisista nuorista, jotka paneutuvat lasten elämään ja tarjoavat heille kaikkein paras. Jeesus on lasten ystävä, ja hän on kaikkein paras ystävä lapselle, mutta myöskin sinulle, isä ja äiti. Jumala, lasten työtä ja pyhäkoulutyötä jatkuvasti siunatkoon. Joo, Jeesus nousi kuolesta. Mitä se merkitsee? Miten se on niin tärkeä asia meillä tänä päivänä? Mikko? Joo, Jeesus kuoli meidän synteimme tähden. Joo, että me tänä päivänä voidaan elää sitä tosi elämää. Miten me tiedetään, että Jeesus totisesti elää? Susu. Joo, hän elää meidän kaikkien sydämessä. Miten hän sinne pääsee? Liisa? Joo, jos me pyydetään Jeesus tulemaan meidän sydämeen asumaan, niin hän tulee. Okei, laitetaan nyt kädet ristiin. Onko mitään kiitosaiheita tai rukousaiheita? Liisa. Joo, me voidaan kiittää Jeesusta, että hän kuoli meidän syntiemme tähden. Ja kiitetään kanssa, että hän myös nousi kuolleista ja elää tänä päivänä. Että me voidaan kanssa elää ja päästä taivaaseen. Näyttää, että poilla on silmät ristissä ja kädet toisipäin. Okei. Okay. Rakas taivaamme, Isä. Ja kiitämme sinua siitä, että sä kuolit meidän tähtemme, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että sä rakastit meitä niin paljon. Että sä menit ristille, Jeesus, ja kuolit meidän tähtemme. Kiitos, Jeesus, että 3 päivän sen jälkeen, Herra, sä myös nousit kuolesta, että me ja elät tänä päivänä, Jeesus, meidän sydämessä. Kiitos, Herra, kaikesta tästä kauniista päivästä. Siunaa tämä pyhäkoulu ja kirkko Yläkerässä. Sinun nimessä. Aamen. Aamen. Äiti, toivat lapsen.